UMK-kilpailija Makea, uusi bändi. Kertokaapa hieman, miten teidän bändi on syntynyt ja mistä, miten te kuvailisitte itseänne? No meidän bändi syntyi siten, että me ollaan ystäviä ja ollaan soitettu pitkään musiikkia. Ja siinä sitten se oli aika itsestään selvää, että laitetaan paketti kasaan. Mistä idea osallistua uuden musiikin kilpailuun lähti? Tämä oli ihan täydellinen deadline, kun meidän on pitänyt tehdä musiikkia jo vähän aikaa. Ja sitten tuli tämä kilpailu. Olli näki sen telkkarissa ja sitten tehtiin nopeasti biisi ja täällä ollaan. Minkälainen esitys tuolla lavalla on luvassa ja tuleeko se muuttumaan siitä radikaalisti, jos pääsette Baron Arenan finaaliin? Iso lava haltuu meiningillä ja ihan varmasti tulee muuttumaan tähän verrattuna aina vaan parempaa suuntaa. Joo, siellä on enemmän tilaa. Voi ottaa paremmin vielä lava haltuun, juoksennella vähän ympyrää ja räjäyttää pyrotekniikat. Tehdä kaikki temput, mitä täällä ei vielä pääse tekemään. Painovoima on teidän kappaleen nimi. Millä se erottuu porukasta? Mikä on sen vahvuudet? Hyvä melodinen, tarttuva kertsi, räppiä. Rappi. Vähän jotain uutta, jotain vanhaa ja kitarasooloa. Ja kyllä on aineksia. Se on sopiva sekoitus kaikkeen, mutta ei ollenkaan mauttomasti, vaan täydellisesti. Makeesti. UMK:ssa valitaan myös Suomen Euroviisu-edustaja. Minkälaisia ajatuksia Euroviisut herättää, vai onko siellä jotain tiettyjä Euroviisu-muistoja? Aina on tullut katsottua enemmän tai vähemmän. Tosi positiivinen kilpailu ja siitä tulee aina semmoinen hyvä fiilis kyllä. Varsinkin se Lordin voitto oli, siinä oli semmoinen suuren urheilujuhlan tuntu ja semmoinen hieno yhteys ihmisten ympärillä siinä kasvoi. Suuri lähimmäisen rakkaus joukossa. Se oli mahtava ilta. En tule sitä unohtamaan koskaan. Kiitos oikein paljon ja menestystä kisaan. Kiitos.